Kolikolla on aina kaksi puolta. Joidenkin tutkimusten mukaan Suomessa lähes 40% vangeista oireilevat neuropsykiatrisesti. 21% päihdeongelmaisista kärsii myös ADHD:sta. Todennäköisesti tämä luku on tätäkin korkeampi. Toisella puolella kolikkoa on huippu-urheilijoita, taiteilijoita ja monimiljonäärejä. Tämä kolikko on ADHD. Hoitamattomana ja ilman oikeaa tukea se voi johtaa syöksykierteeseen, jota on todella vaikea pysäyttää. Oikein valjastettuna se voi kuitenkin olla valtava voimavara, jonka ansiosta voidaan saavuttaa poikkeuksellisen hyviä tuloksia elämässä. Olen kuopiolainen isä, puoliso, neuropsykiatrinen valmentaja, lähihoitaja sekä kamppailulajivalmentaja Jere Hämäläinen. Olen työskennellyt mielenterveys- ja päihdeasiakkaiden parissa jo lähes 10 vuoden ajan. Työssäni olen kohdannut neuropsykiatrisesti useita eri tavalla oireilevia lapsia, nuoria ja aikuisia. Esimerkkeinä vaikeimmista tapauksista olen nähnyt vakavaa riskikäyttäytymistä, joka on johtanut jo todella nuorena väkivaltaisiin rikoksiin. Olen tavannut muun muassa syrjäytyneitä, pornoaddiktoituneita nuoria, joiden addiktio on johtanut krooniseen jopa 10 tuntia päivässä jatkuvaan masturbointiin. Kuinka helppoa on olla ymmärtämättömänä vihainen lapselle, joka ei yksinkertaisesti vaikuta pystyvän keskittymään mihinkään. Lapselle, joka tuntuu aina tekevän väärin ja jotain kiellettyä. Lapselle, joka ei vaikuta ikinä ymmärtävän ohjeen. Minkälaisen tunteen tämä suhtautuminen tuo lapselle, joka ei myöskään pysty ymmärtämään omaa käytöstä? Jatkuva negatiivinen palaute ja suhtautuminen läpi lapsuuden sekä nuoruuden on usein vahingollisempaa kuin mikään muu. Miten jo lapsena pirstaloitu itsetunto voidaan saada enää koskaan ehjäksi? Kuinka paljon pelkkä tiedon lisääminen vähentäisi koettua inhimillistä kärsimystä? Tieto lisää tuskaa, vanha sanonta, jossa on varmasti osa totuutta. Kuitenkin tieto lisää myös ymmärrystä ja antaa meille mahdollisuuden toimia viisaammin.